Suomi, metsien, järvien ja hiljaisen voiman maa. Kun ajattelemme Suomea, mieleen tulee usein lumi, järvet, metsät, sauna ja revontulet. Mutta Suomi ei ole vain kaunis pohjoinen maa. Se on myös maa, jolla on pitkä historia, vahva kulttuuri, omaperäinen kieli ja erityinen suhde luontoon. Suomen tarina on tarina pienestä kansasta, joka on elänyt suurten valtioiden välissä, mutta joka on onnistunut rakentamaan oman tien, oman yhteiskunnan ja oman identiteetin. Tässä videossa tutustumme Suomeen monesta näkökulmasta. Katsomme ensin, millainen maa Suomi on maantieteellisesti. Sen jälkeen tutkimme Suomen historiaa, miten maasta tuli osa Ruotsia, sitten osa Venäjää ja lopulta itsenäinen valtio. Sen jälkeen puhumme suomalaisista ihmisistä, suomalaisesta elämäntavasta, koulutuksesta, työstä, luonnosta, ympäristöstä ja tulevaisuudesta. Tavoitteena ei ole vain oppia faktoja, vaan ymmärtää, miksi Suomi on sellainen maa kuin se tänään on. Suomi sijaitsee Pohjois-Euroopassa. Se kuuluu Pohjoismaihin yhdessä Ruotsin, Norjan, Tanskan ja Islannin kanssa. Suomen naapurimaita ovat Ruotsi lännessä, Norja pohjoisessa ja Venäjä idässä. Etelässä Suomenlahden toisella puolella on Viro. Suomen pääkaupunki on Helsinki, joka sijaitsee maan eteläosassa meren rannalla. Helsinki on moderni kaupunki, mutta siellä on myös paljon historiaa, arkkitehtuuria, puistoja ja merta. Suomea tunnetaan erityisesti luonnostaan. Maassa on paljon metsiä, järviä ja saaria. Suomea kutsutaan usein tuhansien järvien maaksi, koska järviä on todella paljon. Metsät peittävät suuren osan maasta, ja monille suomalaisille metsä ei ole vain paikka, jossa kasvaa puita. Se on paikka, jossa voi rauhoittua, kävellä, kerätä marjoja ja sieniä sekä tuntea yhteyden luontoon. Luonto on suomalaisille tärkeä osa arkea ja identiteettiä. Suomen ilmasto on vaihteleva. Talvi voi olla pitkä ja kylmä, varsinkin pohjoisessa Lapissa. Talvella maa peittyy lumeen, järvet jäätyvät ja päivät ovat lyhyitä. Lapissa aurinko ei nouse keskitalvella moneen viikkoon. Tätä aikaa kutsutaan kaamokseksi. Kesällä tilanne on aivan toinen. Pohjoisessa aurinko voi paistaa myös yöllä, ja tätä ilmiötä kutsutaan yöttömäksi yöksi. 4 vuodenaikaa tekevät Suomesta erityisen maan. Kevät tuo valon, kesä tuo vihreyden, syksy tuo värit ja talvi tuo hiljaisuuden. Suomen historia alkaa kaukaa menneisyydestä. Ensimmäiset ihmiset tulivat nykyisen Suomen alueelle jääkauden jälkeen, kun jää suli ja luonto alkoi muuttua eläväksi. He elivät metsästyksestä, kalastuksesta ja keräilystä. He liikkuivat luonnon mukaan ja käyttivät sitä, mitä ympäristö antoi. Vähitellen ihmiset alkoivat asua pysyvämmin tietyillä alueilla. He oppivat viljelemään maata, hoitamaan eläimiä ja käymään kauppaa muiden alueiden kanssa. Keskiajalla Suomen alue liittyy yhä tiiviimmin Ruotsiin. Suomi oli osa Ruotsin valtakuntaa monta vuosisataa. Tänä aikana kristinusko levisi Suomeen, kirkkojen rakentaminen lisääntyi ja ruotsalainen hallinto vaikutti vahvasti yhteiskuntaan. Myös ruotsin kieli sai tärkeän aseman hallinnossa, oikeudessa ja koulutuksessa. Vaikka tavallinen kansa puhui enimmäkseen suomea, monet viralliset asiat hoidettiin ruotsiksi. Tämä historiallinen tausta näkyy Suomessa vielä tänäänkin, koska Suomessa on 2 kansalliskieltä, suomi ja ruotsi. Vuonna 1809 Suomen historia muuttui suuresti. Ruotsi hävisi sodan Venäjälle ja Suomesta tuli osa Venäjän keisarikuntaa. Suomea kutsuttiin silloin Suomen suuri ruhtinaskunnaksi. Vaikka Suomi kuului Venäjään, sillä oli melko laaja autonomia. Se tarkoitti, että Suomi sai hoitaa monia omia asioitaan itse.
Suomella oli oma hallinto, oma raha ja vähitellen myös oma kansallinen tietoisuus kasvoi. Tämä aika oli tärkeä, koska suomalaiset alkoivat yhä enemmän pohtia, keitä he olivat kansana. 1800-luvulla suomalainen kansallinen herääminen vahvistui. Ihmiset alkoivat arvostaa suomen kieltä, suomalaista kulttuuria ja kansan perinnettä uudella tavalla. Yksi tärkeä teos oli Kalevala, joka on suomalainen kansalliseepos. Se koottiin vanhoista runoista ja tarinoista. Kalevala vaikutti paljon siihen, miten suomalaiset näkivät oman kulttuurinsa. Myös kirjallisuus, musiikki ja taide alkoivat rakentaa kuvaa Suomesta omana kansakuntana. Tämä oli tärkeä askel kohti itsenäisyyttä. Suomi julistautui itsenäiseksi 16. joulukuuta 1917. Tämä oli suuri hetki Suomen historiassa. Itsenäisyys kuitenkaan tuonut heti rauhaa. Vuonna 1918 Suomessa käytiin sisällissota. Se oli raskas ja traaginen aika, koska suomalaiset taistelivat toisia suomalaisia vastaan. Sota jätti syviä haavoja yhteiskuntaan. Vähitellen maa kuitenkin alkoi rakentaa demokratiaa, instituutioita ja yhteistä tulevaisuutta. Tämä kertoo paljon suomalaisesta historiasta. Vaikeuksien jälkeen on pyritty rakentamaan järjestystä ja luottamusta. Toinen maailmansota oli Suomelle erittäin vaikea aika. Suomi kävi talvisodan Neuvostoliittoa vastaan vuosina 1939–1940. Suomalaiset puolustivat maataan hyvin vaikeissa olosuhteissa. Talvisota on jäänyt vahvasti suomalaiseen muistiin, koska se symboloi rohkeutta, sitkeyttä ja yhteishenkeä. Myöhemmin Suomi kävi jatkosodan vuosina 1941–1944. Sodat aiheuttivat paljon kärsimystä, menetyksiä ja evakkojen muuttua. Monet ihmiset joutuivat jättämään kotinsa, erityisesti Karjalan alueella. Sotien jälkeen Suomi oli köyhempi ja haavoittunut maa, mutta se alkoi rakentaa itseään uudelleen. Tämä jälleenrakennuksen aika oli tärkeä. Ihmiset tekivät paljon työtä, kaupungit kasvoivat ja teollisuus kehittyi. Suomi muuttui vähitellen maatalousvaltaisesta maasta moderniksi hyvinvointivaltioksi. Koulutuksesta, terveydenhuollosta ja sosiaaliturvasta tuli tärkeitä osia yhteiskuntaa. Ajatus oli, että kaikilla ihmisillä pitäisi olla mahdollisuus hyvään elämään, ei vain rikkailla tai vahvoilla. Suomalaiset ihmiset tunnetaan usein rauhallisina, herellisinä ja käytännöllisinä. Tämä ei tarkoita, että kaikki suomalaiset olisivat samanlaisia, mutta tietyt arvot näkyvät yhteiskunnassa vahvasti. Suomessa arvostetaan luottamusta. Ihmiset luottavat usein viranomaisiin, kouluun, terveydenhuoltoon ja toisiinsa. Esimerkiksi jos joku antaa lupauksen, hänen odotetaan pitävän sen. Myös täsmällisyys on tärkeää. Jos sovitaan tapaaminen kello 10, on hyvä olla paikalla kello 10. Hiljaisuus on myös kiinnostava osa suomalaista kulttuuria. Monissa maissa hiljaisuus voi tuntua oudolta tai epämukavalta, mutta Suomessa hiljaisuus voi olla luonnollista. Ihmisen ei tarvitse puhua koko ajan. Hiljaisuus voi tarkoittaa rauhaa, kunnioitusta tai keskittymistä. Siksi suomalainen keskustelutapa voi tuntua aluksi varovaiselta, mutta usein sen taustalla on ajatus, että sanoilla on merkitys. Kun puhutaan, halutaan sanoa jotain tärkeää. Sauna on yksi Suomen tunnetuimmista kulttuuriperinteistä. Sauna ei ole vain paikka, jossa peseydytään, se on paikka, jossa rentoudutaan, hiljennytään ja ollaan yhdessä. Monille suomalaisille sauna kuuluu arkeen, juhlaan, mökkielämään ja perheeseen. Saunassa ihminen voi olla yksinkertainen ja luonnollinen. Siellä ei tarvita hienoja vaatteita tai suuria sanoja. Sauna kertoo paljon suomalaisesta suhteesta kehoon, luontoon ja rauhaan. Koulutus on yksi Suomen tärkeimmistä vahvuuksista.
Suomalainen koulujärjestelmä on saanut paljon huomiota maailmalla. Suomessa ajatellaan, että jokaisella lapsella on oikeus hyvään koulutukseen riippumatta perheen taustasta tai rahasta. Opettajia arvostetaan ja kouluissa pyritään tukemaan oppilaita kokonaisina ihmisinä. Koulutuksen merkitys on suuri, koska pieni maa tarvitsee osaamista, luovuutta ja yhteistyötä. Tieto on ollut Suomelle yksi tapa selviytyä ja kehittyä. Suomalainen työelämä perustuu usein vastuuseen ja itsenäisyyteen. Työntekijän odotetaan tekevän työnsä hyvin, mutta hänelle annetaan myös luottamusta. Suomessa arvostetaan selkeitä sääntöjä, turvallisuutta ja tasa-arvoa työpaikalla. Työn ja vapaa-ajan tasapaino on tärkeä asia. Monet ihmiset arvostavat sitä, että työn jälkeen on aikaa perheelle, harrastuksille, liikunnalle ja luonnolle. Tämä ei tarkoita, että elämä Suomessa olisi aina helppoa, mutta tasapaino on tärkeä tavoite. Ympäristö on Suomessa erittäin tärkeä aihe. Koska maassa on paljon metsiä, järviä ja puhdasta luontoa, ihmiset ymmärtävät usein luonnon arvon. Luonto tarjoaa ruokaa, puuta, vettä, virkistystä ja hyvinvointia. Samalla luonto on herkkä. Ilmastonmuutos vaikuttaa myös Suomeen. Talvet voivat muuttua, lumipeite voi vähentyä etelässä ja pohjoisen luonnon olosuhteet voivat muuttua nopeasti. Myös luonnon monimuotoisuus tarvitsee suojelua, koska monet lajit ja elinolosuhteet voivat olla vaarassa. Metsät ovat Suomessa sekä taloudellisesti että henkisesti tärkeitä. Metsäteollisuus on ollut pitkään osa Suomen taloutta. Puusta tehdään paperia, rakennusmateriaaleja ja monia uusia tuotteita. Mutta metsät eivät ole vain raaka-ainetta. Ne ovat myös eläinten koti, ihmisten virkistyspaikka ja osa ilmaston tasapainoa. Siksi Suomessa keskustellaan paljon siitä, miten metsiä pitäisi käyttää. Tarvitaan työtä ja taloutta, mutta tarvitaan myös suojelua ja pitkäaikaista ajattelua. Vesi on toinen tärkeä osa Suomea. Järvet, joet ja meri ovat osa maisemaa ja elämäntapaa. Monet suomalaiset viettävät kesällä aikaa mökillä järven rannalla. Mökielämään kuuluu usein uiminen, saunominen, kalastus ja rauhallinen oleminen. Vesi antaa ihmisille lepoa ja yhteyden luontoon. Samalla veden puhtaus ei ole itsestäänselvyys. Sitä täytyy suojella, koska maatalous, teollisuus, kaupungit ja ilmastonmuutos voivat vaikuttaa vesistöihin. Suomen pohjoinen alue, Lappi, on erityinen osa maata. Lapissa on tuntureita, poroja, laajoja metsiä, revontulia ja saamelaiskulttuuria. Saamelaiset ovat alkuperäiskansa, jolla on oma kieli, kulttuuri ja historia. Saamelaisten asema muistuttaa siitä, että Suomen historia ei ole vain enemmistön historiaa. Se on myös vähemmistöjen, kielten ja erilaisten elämäntapojen historiaa. Kun puhumme Suomesta, on tärkeää nähdä myös nämä monet äänet. Nyky-Suomi on moderni, teknologinen ja kansainvälinen maa. Se on osa Euroopan unionia ja osallistuu aktiivisesti kansainväliseen yhteistyöhön. Suomi tunnetaan myös teknologiasta, designista, musiikista, peleistä ja innovaatioista. Samalla Suomi kohtaa monia haasteita. Väestö ikääntyy, työelämä muuttuu, maahanmuutto lisää monimuotoisuutta ja turvallisuustilanne Euroopassa on muuttunut. Näihin kysymyksiin ei ole helppoja vastauksia, mutta Suomen vahvuuksia ovat koulutus, luottamus, yhteistyö ja kyky sopeutua. Suomalainen yhteiskunta perustuu monella tavalla ajatukseen, että ihminen ei ole yksin. Julkiset palvelut, kirjasto, koulu,
Terveydenhuolto ja sosiaaliturva ovat esimerkkejä siitä, että yhteiskunta yrittää tukea ihmisiä eri elämäntilanteissa. Kirjasto on hyvä esimerkki suomalaisesta arvomaailmasta. Se on avoin paikka, jossa kuka tahansa voi lukea, opiskella, käyttää tietokonetta tai viettää aikaa. Se kertoo, että tieto ja kulttuuri kuuluvat kaikille. Kun katsomme Suomea kokonaisuutena, näemme maan, jossa historia, luonto ja ihmiset liittyvät vahvasti yhteen. Pitkät talvet ovat opettaneet kärsivällisyyttä, laajat metsät ovat opettaneet kunnioitusta luontoa kohtaan. Vaikea historia on opettanut, että itsenäisyys ja rauha eivät ole itsestäänselvyyksiä. Koulutus ja yhteistyö ovat auttaneet pientä maata rakentamaan vahvan yhteiskunnan. Suomen tarina ei ole täydellinen tarina. Maassa on ongelmia, kuten kaikissa maissa. On yksinäisyyttä, taloudellisia haasteita, alueellisia eroja ja ympäristöhuolia. Mutta ehkä juuri siksi Suomi on kiinnostava maa. Se ei ole vain kaunis kuva lumesta ja järvistä. Se on elävä yhteiskunta, joka etsii jatkuvasti tasapainoa menneisyyden ja tulevaisuuden, luonnon ja talouden välillä. Lopuksi voimme kysyä, mitä Suomi opettaa meille? Ehkä se opettaa, että pieni maa voi olla vahva, jos sillä on koulutusta, luottamusta ja yhteistä vastuuta. Se opettaa, että luonto ei ole vain tausta ihmisen elämälle, vaan osa elämää itseään. Se opettaa myös sen, että hiljaisuus voi olla voimaa ja yksinkertaisuus voi olla viisautta. Suomi on metsien, järvien ja hiljaisen voiman maa. Sen historia on täynnä vaikeita hetkiä, mutta myös rohkeutta ja uudistumista. Sen ihmiset ovat rakentaneet yhteiskunnan, jossa luonto, tieto ja luottamus ovat tärkeitä arvoja. Kun ymmärrämme Suomea, emme opi vain yhdestä maasta. Opimme myös siitä, miten ihminen voi elää luonnon kanssa, rakentaa yhteisöä ja katsoa tulevaisuuteen rauhallisesti, mutta päättäväisesti.